Joo, saiskohan näistä jotain herkkua tehty. Pyhäpäivän herkku. Pyhäpäivän herkkua. Tää on vähän huono, kun on tällaisia pitkiä. Nää pitää aina tälleen tehdä saksilla. Ei oo muuten niin hyvä. Nää on turhan pitkiä. Joo. Nyt on hyvä. Nyt on sopivia suupaloja. Joo. Sitten vähän mausteita. Olisiko tollanen hyvä? Valkosipulijauhe. Noin. Sipulijauhetta. Oho, vähän lorahti. Voisi näihin laittaa vähän pippuriakin. Noin. Sipulin jämät ja tänne. Oli pakkasessa pikkasen sipulia. Sitten tommonen. Tää ei oo edes vahva. Tää on aika mieto. Tää on mietoa. Suolaa pitää laittaa. Suolaa tulee tästä. Tästä tulee suolaa. Reilusti suolaa. Noin. Ai ai, mitkä herkulliset tuoksut. Ai ai ai. Lipres rupes jo huutamaan, että nyt Laslo äkkiä ruokaa, muuten tulee kooma.
On äkkiä kohta ruvettava syömään. Sokerit laskee liikaa. Nyt on kiire. Mut joo, tällaista herkkua tänään. Näin pyhäpäivän ratoksi. Kohta syömään. Nam nam.